Palvelumuotoilu on olennainen osa tämän päivän risteilyaluksia. Niin ohjelmistojen kuin itse laivojenkin on uusiuduttava, jotta ne pysyvät asiakkaiden toiveiden ja vaatimusten tasolla. Jo kauan meriä tahkonnut Viking Amorella etsi jatkuvasti uusia tapoja miellyttää asiakasta, ja Uudenkarhea Viking Grace puolestaan edustaa suunnittelun terävintä kärkeä ja kokeilee uusia tyylejä palvella asiakasta. Minkälaisista asioista koostuu täydellinen risteily? No, asiakkaat varmaan osaisivat kertoa tähän paremmin, mitä he odottaa risteilyltä. Tietenkin erilaisilla asiakkailla on erilaiset tarpeet ja heidän mielestä heidän risteily on täydellinen, kun heidän odotukset täytetään. Mutta varmaan hyvän risteilyyn, täydelliseen risteilyyn kuuluu hyvä ohjelma, hyvät ostokset ja hyvä ruoka hyvässä seurassa. No ennen vanhaan se oli aika paljon siitä kiinni, että siinä oli tietyt ohjelmat, mitkä pitää olla aina risteilyllä, eli bingo, karaoke esimerkiksi. Tällä laivalla yritetään saada paljon enemmän just erityyppisiä showja, eli meillä on ihan omat showit tai sitten just ulkopuoliset, eli otetaan sitten artistit ihan tähän vetämään erityyppisiä just esityksiä. Mutta täällä laivalla on kyllä vähän erilaiset ohjelmat verrattuna just muihin laivoihin. Eli yritetään just keksiä jotain uutta, että ei ole just sitä samaa vanhaa ohjelmaa. Millaisia kehitysideoita ohjelmaa voisi olla? En mä tiedä. Ainakin kun lapsen kanssa lähtee, niin enemmän lapsilohjelmaa. Niitä on kai niitä lasten risteilyjä, mutta voisi olla muutenkin enemmän ohjelmaa. Entäs sitten, jos ajattelette niin henkilökohtaisesti, niin olisiko jotain semmoista, mikä kiinnostaisi tulla katsoa, artisti tai muu ohjelma? Stand-up-komiikka. Ehkä vähän parempia baareja mun mielestä. Juu. Se on ihan hyvä idea. Millainen olisi parempi baari? No vähän nuorisolut menevämpää baaria, miten nyt sanoisi. Ehkä musiikki olisi sitten niinku sellainen tärkeä. Kyllä. Eroako tämä Amorellan ohjelma muista Viking Linen laivojen ohjelmasta? Millä tavalla? No joo, ensinnäkin jo ihan aikataulullisesti, että Helsingin laivat, niin heidän ohjelma painottuu enemmän iltaan. Päivisin he on satamassa. Ja Viking Gracella sitten taas heillä on iltalähtö Turusta, kun meillä on aamulähtö Turussa. Ja sen takia myös meillä on vähän erilaiset ohjelmat. Meillä on ehkä enemmän ohjelmaa vanhuksille ja meillä on eri artistit. Viking Gracella on enemmän suomalaisia artisteja, kun meillä on ehkä ulkomaalaisia enemmän. No mä nyt musiikki nyt varmaan lähinnä ja musiikin kuuntelu, niin se on nyt varmaan se mun juttu, niin mistä mä tykkään ja kuuntelen. Onko joku semmoinen lemppari-artisti? No Matti ja Teppo tänään tietysti, kun ei täällä muita ole. Entä sitten jos saisi tulla kuka vaan, niin? Paula Koivunen. Tällä laivalla on tosi paljon panostettu just palveluun, eli kaikki me, jotka ovat täällä töissä, niin meillä on tämmöinen palvelusopimuskin ja paljon just palvelun niin kuin koulutusta koko henkilökunnalle. Eli yritetään mahdollisimman paljon just tehdä töitä just sitä varten, että on hyvä palvelu tällä laivalla. No, risteilyohjelma on hyvä esimerkki hyvästä palvelumuotoilusta. Hyvän risteilyohjelmaan otetaan huomioon monta eri asiaa. Esimerkiksi ruokailut, kauppojen aukioloajat ja tietysti satama-ajat, laivan satama-ajat. Ja tämän mukaan muotoillaan sitten tämä risteilyohjelma kullekin sopivaksi. Täällä laivalla on esimerkiksi töissä tämmöinen impro show host jokaisella risteilyllä ja hänen tehtävänsä on sitten just keksiä enemmän just improvisoitua ja semmoista just esityksiä. Eli semmoista ei ole juuri muilla laivoilla. Mutta täällä on tosi tärkeää, että me, jotka ovat viihdeosastolla töissä, niin me periaatteessa kaikki jonkinlainen artistitausta. Aika paljon just sillä lailla huomataan aika paljon, että täällä on vähän erilaista meininkiä.